Täällä oli ilmalämpöpumppua tulossa. Morjesta, tervetuloa taas Paritalon kanavalle. Tällä kertaa ollaan ilmalämpöpumpun asennushommissa. No, ilmalämpöpumpun asennuksessahan on tärkeintä, että saapi sen järkevälle paikalle. Meillä se saatiin aika lailla tähän olohuoneeseen semmoiseen, että tässä ei just eessä ole mitään, missä istutaan. Sohva on tuolla, keittiö on tuolla päin. Eli saadaan sille, että se puhaltaa sen ilman mahdollisimman isolle alueelle siellä, missä oleskellaan. Makuuhuoneen siis tää ei kannata laittaa, koska sieltä se ei sitten leviä mihinkään. Ja sitten toinen on tietenkin, että saadaan se ulkoyksikkö järkevää reittiä täältä sisäyksiköltä tuonne ulos ja saadaan se sinne järkevään paikkaan asennettua. Käydäänkö vielä katsoa tuosta ulkoa? Okay. Ilmalämpöpumppu saatiin tosi fiksusti tänne terassille. Ja saatiin vielä tämmönen suojakotelo tähän. Elikkä sielläpä se pumppu sitten pöhistää. Saa rauhassa pöhistä. Elikkä tosta yhden makuuhuoneen läpi vedettiin putket tonne ulkoyksikölle. Ja sähköt saatiin sopivasti. Täällä oli ulkona 16 amperin sulakkeella olevan pistorasia, niin siitä saatiin sähkö. Mutta asennus meni aika näppärästi. Sitten yksi tärkeähän on se, että saadaan kondenssivesiputki, eli täältä sisäyksiköltä ulos tuleva putki, mistä tulee käytännössä vettä niin tänne järkevästi, niin me saatiin se tänne ihan terassi alle vietyä, niin sinne se saa rauhassa lorotella. Ilmalämpöpumpussahan on paljon vaihtoehtoja ja se miksi valittiin nimenomaan Toshiba haori, niin oli se, että mekaanikissa on tyylikäs, siihen voi vaihtaa värejä ja sitten tietenkin se on energiatehokas, A ja 3 plussaa energiatehokkuus. Ja sitten tietenkin Toshibat on luotettavia, että mulla on ollut 3 Toshiba ilmalämpöpumppua tähän mennessä, niin niihin voi aina luottaa. Ja asennusliike oli tosiaan lämpö ykkönen. Samasta syystä lämpö ykkösellä niin homma hoituu. Jos tulee jotain huolia laitteen kanssa, niin he hoitaa myös sen huoltopuolen. Ja takuut on kunnossa. Laitahan kanavaa seurantaa. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.